Moro, tässä on Days meidän uuska Minecraftin parissa ja episode 4 lähtee käyntiin. Ja viime kerralla me sanottiin, että mennään katselemaan nuo kaivokset tuolta spawnerin luota. Niin me sitten tänään mennään katsomaan ne ja... Jeps, elikkä tänne. Kamat kehii ja menoks. Ja syytä vai kiitti. Mitä vaan mä tarvitsen sinne? Mä otan ainakin ruokaa pari, että ei sit kuole sinne. Poistuu ja tosta. Toi stonen miakka, buketti. Pärkä kannattaa, kyllä kannan pärii. Ruokaa kannattaa ottaa. Mä otin jo 4 stiikkiä, se riittää mulle ainakin. Ja, mitä? Että 4 stiikkiä varmaan riittää 5-4. Otan vaikka 4-5. Onks sulla ne soihdut? Ei oo soihtuja, mutta mä vois tehdä nyttä. Tee. Joo, elikkä tikkuja sieltä pari. Ei täällä kyllä ton. Miten lapi on itselle, koska grave? Otitko se kaikki tiikut kiitti vaan? Sori. Paljon tarvit? 2 tiikkuu. 2? Onks varma? Joo. No mä teen lapion. Eiku mennä, mennä. No mä teen jo. Kiitti. Mä tein jo. Pekka tehdään. No niin. Yks rauta vaan. Eiku niin on. Joo. Noni. Joo. No, soidut, soidut miakkaa. Hetkonen, lapio puuttuu. Hakkuja, miakkaa, buketti, ruokaa, soihtui. En kai mä muuta sitten tarvitse. Sitten joo, mulla on varmaan kaikki mukaan. Stone miellä pärjää. Jep. No, eiköhän mennä jo. Jep. Tuu jo. Joo, ok. Mennä. No niin, onks sulla ne soisit? Paljon sulla? Mulla on 36. Ok. Mulla on 49. Ränne riittää. Niin, kaivuksin. Ränne se määrittyy. Mennä. No niin. Ei oliks se tänne? Ei se tänne ollu. Häh? Tuu jo. Ai joo, ok. Minne päädetä? Mennään vaikka sinne, minne meinattiin mennä, mutta ei kuitenkaan menty. Niin, just sinne. Pysätettiin se vesi täällä. Tuolla on creeper varmaan. Joo. Ei sinne mennä vielä. Mennään tänne. Jep. Tuollakin on creeper. Jes, mä menin tästä kiinni. Au. Venä mä killaan ton creeper. Okei. Ui saata. Ok. Ui saata. No niin. Kiva! Hei, tiedätkö sä Norpunen mitä? No. Mitä creeperi sanoi, kun se posahti? No. Boom. Voi mennyt. Oli hyvä läppä. Älä. 5-5. Jep, 5-5, koska creeperejä. Jep, ja nyt tää zombi saa turpaa. Kuoles poika pois päin. Miks sitä hyökkää mun? Se ei se reagoinu muuhun mitenkään. Tuo on ironia. Turnuuskis. Mennä. Odotetaan, mä haluan näin. Okay. Hei, mä kuulen veden äänen. Jaa, mä oon veden luon. Aikan hiero vaatioro. Tai sen vieres. Mutta täällä alhaalla päin. Täällä on kyllä tosi iso vesi putoa suoraan alaspäin. En mä uskalla mennä sinne. Onko varma? Mennä. Sori, mä tulin tuon veden kiinni. Mä tapasin eka. Mä kuolin jo. Mennä. What? Mä menen eka. Meihin sä oot? Aaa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 
Pumppari. Hei. No niin, kiva, nyt mä pääsin ylös täältä ennen. Jee. Okei, mä kaivan sitä tieni ylös. Eikö siellä ollut mitä? Ei ollut mitä. Dead end. Täällä voi olla jotain. Se ei fucking jep, dead end. Hei, okay. Hakkaa muuten vähän koalia. Okei. Okay. Joo, niinpä muuten. Tarvitsee. Ja XP. Okay. Jep. Täällä on vettä. Mennään eteenpäin. Sitten se loppuu tähän näin. Niinpä muut. No niin. Hei, täällä on mennään tästä vaan jonnekin, niin. Jos pääsee. Mitäs tää on? Täällä kuuluu ne zombi. No täällä se zombi onkin. Hello! Miks näet on hyökkän kimpu? En mä tiedä. Oi, tiiäks mitä? Kultaa. No. Kultaa? Jeps. Mikä korkeus tää mukaan, mihin me ollaan? 37. Wow.
oli hieno. En ole sinne. Kaksi vaan, mutta ei se mitään. Parempi kuin ei yhtään mitään. No kulta on kyllä ihan kiva. Hylätty kaivos. Hylätty kaivos. Mitä? Hylätty kaivos. Löysikkö? Joo, hylätty. Tuo on nopea. Mä tulen. Wow! Tämä on niin ihmeellistä. Katso tätä ihmettä. Ai niin, on nyt joku kantaa poison. Ei vitten täällä. Kato kulta. Onko? On 8 blokia. Mitäs ihmettä? Oi. Nice. Siitä kun on reasun. Hei, kuuluu John. Mistä valo? Joo. Mein tänne. Mä oon välillä ylisää kovia, mä en tykkää. Joo, joo. Auttakaa sen hyökkää mun kimppuun. Hyvä homma. Tää oli mukava löytö. What the? Paljon muuta. Tää? Ui, kato! Kato. Voi vittu. Ravine, katos perkele. Yeah. Ui, sori. Ai! Kiva nyt! Kuoliksä? Et kuollu ihan onneksi. Paljon helaa jäi. Että täällä on zombi, joka tulee. Oi sori, mä yritin hakata noita koaleja tossa sun pieni. Mä sen yritin tappaa. Ui nyt! Kiva. Mitä helvettiä? Tuli selkään joku Endermani. Kuoliksä? En kuollu ihan. Mutta... Hei, tuo ei ole kyllä yhtään. Ai. Valo kehiin. Täällä on redstone. Okei, okay, mä vihän noita creeper-yllätyksiä. Jep. Ei jumma. Mennään toki, että ravinetta. No niin, tuo pisti sitten ravine. Vuoron tänne. Kiva, nyt melkein tipun laavaa. Arvi, mitä toi sälli pisti vuoron tänne. Mä otan ton veden vuoron pois. Nyt tällä kertaa mä teen sen buketilla. Kiva nyt. Älä kuole. Mä hakkasin niinku... Derp. Mä hakkasin itteni alta kulta. No. Lapis latsuli. Jee. Tosi hieno materiaali, millä ei tee yhtään mitä. Pärjää niin, mutta ne on hieno ne blogeja. Lapis. Jep. Älä sitä kuole, koska... Täällä on kultaa, mutta en mä uskalla, kun tässä on lupaa. Täällä on kiva tää vesijuttu täällä. Itse riittää muuten kauas. Onks toi joku... Et, mullahan nyt on buget on vettä. Kuolen vaan. Mä hakkaan nyt tosta. Pian menee miekka. Ei tullu toista pällyä. Ei, joo. Mä jaksan ottaa. Sit pitää kai turvautua omiin käsiin. Vai sit nyt mä lopetan tuon perhuolen, se on aika ärrys sitten tän mun. Niin, lopetan. Hei, missä muuten sä oot? Mä oon jo näin laavapaika, se on näin niinku jossain. Timpanttia, katos perkele! Onko? Vitsi, mä en oo näkemässä. Tuu kattoo! Tuu tänne, no ihan sama, tuu sinne ravin. Tuu. Meinasin hakata sen laavan yläpuolta, mä olin sillä derp. Katso, timanttia, joo. Sitten, ui, katos! Tieskö, että täällä on tällainen vesipaska, että sä et oo ikinä nähnykkään? Tää riittänyt täällä kilsojen pää. Meen katso sä oot? Mitä tämä nyt oikein on? Mä käyn kattoo tätä yhtä vesipaskaa täällä, kun... Tää tieks... Tää riittää maan pinnalle asti tää vesi. No niin, sama meha kamaa sen timantin. Sä et halua niitä, niin mä otan ne kiitti. Sä et näe timanttia, kiitti. Sori, nyt ne on mun. Hyvä, että tulin tänne. Mä saan tulla vielä takas, mä seuraan tätä vettä. Katso, ootko tässä enemmän kuin yksi blogi? Kuuleks ton ääni? En. Mä kuulun. Kaksi blogia. No nyt alat suomalaisen. Kiva nyt, jos raveli. Skype kommentteja tulee koko ajan. Nice on video, nö... boysim. On täs nyt neljä, ei kun hetkinen. En mä tiedä. Neljä. Miks näitä creepereitä tulee koko ajan mun selkään? Oi vitun vammaset. Yksi, kaksi, oli. Tätä ei oo hauskaa enää. Kiva nyt. Melkein jäin gravelin. Hei, mä tuun takas tänne hylättyyn kaivoon. Vaikutukseen, tuu säkin. Joo. Mä haluun löytää missä oot, mä haluun nähdä. Veikas ja sookki. Noniin. Katta.
Diamond. Ota kaksi. Siinä oli neljä. Nice. Mennään eteenpäin. Se loppu. Tai ja. En mä tiedä loppu, kun se miten mä sinne enää hankin. Mennään eteen joku toinen paikka. Mä kävikö sä niinku... Mihin sä kävit? Kävikö sä tuolla? Paitsi että nyt käydään muuten tuolla. Tuo houkuttelee. Ai saatana. Kato saakti spideri. No sit kaa näin tulee hyökkää mun selkään, kun tää vitsi neidit. Jee, yeah. Noin. Vitsi neidit, hyökkää vaan selkään. On kiva paikka. Älä, tää on himoluola. Kyllä mä pääs. Mä heti tykkään tällaisia. Paitsi että nyt mä käyn hakemaan tän veden. Voi voi. Kato tätä veden määrää. Joo. Rankeet, ihan perus. Niissä on miljoona vettä. Kiva, mä en miljoona ikinä. Vettä. Mulla on kyllä pakko päätä, mä en oo ikinä nähnyt tällaista. Ok, ihan... tässä on kaksi ravinna niinku... days me... No. Tässä menee niinku toinen ravinna näin päin. Tiedätkö mitä, tuolla on mushroome. Jep, tiedätkö mitä? No. On siis laava juttu. Käydäs hakemas. Tekee sinä mitä? Mä menen vähän tänne. Hei, tuolla on mushroom. Timanttia, katos perik. Mitä helvetta? Lisää, tuu kattoo. Clear! Onko joku etes yksi blogi? Kaks, ainakin. Oi, kolme ainakin. Kerros mä vein, mä menen hakkaamaan. Kolme. Kato nyt. Jep, neljä itti. Jep, neljä. Kultaa ton takkan. Hei, viieskin. Kultaita. Mitä helvet? Ironia, kultaa ja timanttia vierekkäin. No niin. Mitä tää on? Neljää eriä vierekkäin. Aivan sentinpäin toisistaan. Kiinni toisessa päin. No. Aivan sama. Se, mä ajan, sä ajan saman pointin. Kato, nyt mulla on kuusi timanttia. Monta sulla? Mulla on kolme. Mä en oo nähnyt, että sulla on kitti. Oi kiva, ortopena. Mä otan noin mushroomit, ne houkuttelee mua. Katsotaan, se on jotain pekkoa sun vielä. Mitä menee? Onko hieno? Ei auttaa tää laavaa, mä tipun sinne kuitenkin. Katsotaan, niin mä tipun tuon laava. No niin, kiva nyt. Melkein tipun. No niin, tiedätkö mitä? Täällä. Tosta ylöspäin. No. Tuu peräs. No, näin siellä on mitä. On täällä, täällä on paljon ei. Kaikkea. Mennään tän toisen ravinen tai tän. Okay. Venä, mä tuun yläkautta. Okei. Okay. Hei, tuolla on lisää timanttia! Onko? Tuolla on laavan, tuolla on niinku kiven alla. Venttä, poika heittää. Mä kuolen aivan justiin. Siinä sito. Siinä sito. Siinä. Kyllä sitä siinä vaan on. Onko? Vähän. Näytä, poika. No tuu kattomaan, pällyn. Mä tuun vettä pitää. Wuhuu! Kiinni tipun laavaa. Joo, kiva, tässä on tätä saatanan laavaa. Kato nyt! Holy shit, miten tämä on mahdollista? Timanttia everywhere. No kiva, siinä sen alla oli laava. Kiva, kiitti. Saiks sä molemmat? Jop. Hyvä homma. Jep. Nyt kuulee levitetä tätä vettä tästä näin. Vois. Noniin. Sori vaan laava. Mä oon pientä. Tuolla on Enderman tuolla ylhäällä, vois kattoo sit. En mä uskoa mun lukua. Mulla on 8 timanttia. Mukaan. Pois tieltä mä menen tonne. Siis kuinka paljon tätä vettä tässä ravinnossa? Varmaan 10 litraa yhteensä. Ihan sama menen tonne. Tuhansia litroja tässä. Mä menen tän... Onks mä tullaan toi joka paikka? Tää tai tästä että... Okei ihmiset, tää taitaa... Tää episodi olla tässä, mutta... Jep. Seuraavassa episodissa me jäädään tänne kaivoksiin. Seuraava episodi jatkuu saman tien siitä, kun me jäädään ollaan täällä kaivoksiin. Elikkä muistakaa katsoa, mitä meillä käy. Jep, me voidaan kuolla ja menettää kaikki timantit ja se on days meidän syy. Noni. Koska tiiputat mun joka paikka. Tässä on reilun merkki. No joo. Seuraavaksi nähdään. Moro. Joo, moro.